Mä tajusin sen sitten, kun meni muutama vuosi eteenpäin, mä olin alle 30 silloin, ja mä havahduin siihen, että mä oon yrittänyt löytää sitä terveyttä, mihin se isä kuolema sysäsi, mutta mä en itse voinut hyvin. Alle 30-vuotiaana olin 20 kiloa kevyempi, ja mun hormonitoiminta ei enää toiminut. Ja mä huomasin sen sillä esimerkiksi, että mulla ei ollut minkäänlaista libidoa, ei ollut mitään kiinnostusta vastakkaista sukupuolta kohtaan, ei ollut seksiä, ei ollut masturbaatiota, ei mitään 1,5 vuoteen. Ja alle 30-vuotiaana se oli semmoinen aika hälytyskellot soiva, että mitä tässä mun kehossa tapahtuu. Mä yritän havitella terveyttä, mutta mä en voi hyvin. Ja silloin mä alkoin pikkuhiljaa tajuamaan sitä, että miten paljon mieli vaikuttaa meidän jaksamiseen. Ja mulla oli sellaisia ajatuksia, uskomuksia omasta itsestä, että minä en riitä. Ja jotta minä riittäisin, mulla pitää olla älyttömän hyvä pelaamaan korista tai pyörimään päällä breikkihommissa tai hyppimään hyppyreistä. Eli saamaan sitä arvostusta muilta sillä tekemisellä. Ja sitten kun mun oma keho ei enää toiminutkaan niin hyvin, niin se koko mun itse luoma rakenne itsestäni alkoi vähän murenemaan. Ja silloin mä tajusin myös, että mä en tykkää itsestäni.